Jee. Video numero 1000. Vitsi mikä juhla. Ei. Ihmiset on jännä, kun ne tykkää kaikennäköisistä niin tasaluvuista ja tietyistä kuvioista. Esimerkiksi se, että kun jos tämä video on numeroitu, että se on nyt 1000, niin 1000, niin joku voisi olla silleen, että joo, wow. Ne on niinku semmoinen, niinku, se on jännä efekti sillä, että mietin vaan sitä, että jos meidän numerojärjestelmä, jos me ihmiskuntana käytettäisiin jotain muuta kuin 10 järjestelmää, eli 1–10 ja siitä taas bla bla bla, niin se tarkoittaisi sitä, että me juhlittaisiin jonkun eri numeron kohdalla kuin sen tasalukuja. 100 ei pauku, 10 ei pauku, 1000 ei pauku, vaan todennäköisesti paukkuisi jotkut 60. Niin kuin esimerkiksi olette niin kuin aikajärjestelmä, kun meillä on minuutti on se 60 sekuntia tolleen, niin se mun lähtöisin siitä, että silloin on aikanaan käytetty erilaista numerojärjestelmää. Numerojärjestelmiä on ollut useita, muitakin kuin pelkkä tämä 10-järjestelmä, mikä on tämä 0–100, you know. Niin tosiaan, niin sen takia meidän minuutit on 60 sekuntia ja tunti on 60 minuuttia tälleen, koska ne on perustunut aikanaan erilaiseen numerojärjestelmään. Kaikkea sitä oppii. Sä voisit oppia toimimaan joskus. Ei tänään. Sillai. Mä rehditään niitä 10-lukujärjestelmiä ja muita sitten myöhemmin. No, otetaan nyt joku viisas sana täältä näin niin kuin vielä loppupuheeksi, kun on nyt juhlavideokin, joka tälleen näin, kun on nyt saatana kiva pyöreä luku taas. Näin. Ihmisen elämää eivät muuta ulkonaiset vaihtelut, vaan kunkin yksilön oma sisäinen työ. Niin se on.
Jos vituttaa, se on asennekysymys. Ja riippumatta siitä, että mitä sun ympärillä tapahtuu, niin se on up to you, että miten sä suhtaudut siihen. Niin kuin, et sä voi väittää vastaan tuohon äskeiseen. Jos väität, niin sulla on orjamentaliteetti. Joku muu on sun mestari sun elämässä. Että lopeta valittamasta naapurista, lopeta valittamasta sun vanhemmista, sun työpaikasta, niin kuin, ynnä muuta. Siis en mä sano, että valittaminen on väärin. Mäkin valitan niin kuin kaikesta paskavammaisesta asiasta, mikä aina menee tunteisiin ja tolleen. Mutta mä oon kokenut myöskin sen, että se on mun niin kuin syntymäoikeus niin kuin valittaa asioista. Mun mielestä niin kuin asioista voi myös valittaa niin kuin ilman, että ne menee tunteisiin. Ihan vaan niin kuin valittamisen ilosta. Niin kuin, mä tykkään olla putsaamassa tätä pianoa. Mä tykkään valittaa siitä, että tää ei toimi kunnolla. Koska ihmiset, joilla on elämässä niin kuin menee hyvin, niin nehän on kaikki tylsiä ihmisiä. Kaikki mielenkiintoiset ihmiset on sellaiset, joita elämä on ihan päin vittua. Ja kun on tämmöinen länsimaalainen ihminen, joka elää niin kuin yltäkylläisyyden keskellä, dystopisessa kulta-ajassa, niin mun on pakko leikkiä, että mun elämä on päin helvettiä, koska muutenhan mä olisin tylsä ihminen ja se on hirvittävää, jos ihmiset ei pitäisi mua mielenkiintoisena. Se vähentää mahdollisuutta, että mä pystyn tulevaisuudessa huijamaan heiltä rahaa esimerkiksi, tai vaan saamaan rahaa. Mutta jos mä olisin kauhean tylsä, niin en mä niinku rehellisinkään keinoin ihan kauheasti saisi rahaa. Muutenkin niin kukaan helvetti täällä niin rikastuu rehellisin keinoin. Ketkä? Lakimiehet? Häh?